Tuosta noin, 5 sekkaa, 4 sekkaa, 3 sekkaa, 2 sekkaa, 1 sekkaa. Okei, joo, lähellä oli. Ja morjesta vaan, se on Slink on takaisin Minecraftin parissa. Viime kerralla, kun pelattiin täällä näitä minipelejä, niin pelattiin Speed Buildersia. Ja moni kommentoi siihen videon, että hei, voiko sä pelata myös Build Battlea. Ja tänään olisi tarkoitus sitten pelata Build Battlea. Ja mä tosiaan ilmoittelin tuolla noin YouTuben puolella siellä yhteisöjutussa, siellä yhteisöpalkissa, että mä tuun nyt pelaamaan Build Battlea, ja katsotaan tuleeko tänne paljon porukkaa siihen liittyen. Itse asiassa se on Master Builder näköjään se, mikä on se pelin nimi, mutta kuitenkin. Mä voin jättää tuohon oikein ylös kyselyn. Haluatteko te nähdä mieluummin sellaisia enemmän vähän koostetyyppisiä videoita näistä Build Battleista, vai haluatteko te mieluummin sellaisia, missä mä pelaan koko rundin sille eikä yhtään mitään pikakelatuksia tai leikkauksia? Okei, eka rundi alkaa, joten yritetään katsoa, mitä me saadaan aikaiseksi. Missä lukee, että mitä me ollaan tekemässä? Se tulee kohta. Okei, rakennuksen teema on bridge. Okei, meidän pitäisi tehdä siltaa. No, lähdetään tästä liikkeelle, katsotaan, saadaanko me tästä mitään järkevää. Mä ajattelin sellaisen, että meillä olisi tässä näin aluksi 1, 2, 3, 4, 5, 6, tollanen vaikka. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, tässä on 5, okei. 1, 2, 3, 4, 5, noin. 3, itse asiassa tähän voitaisiin laittaa 4, 5, 6, noin. Ja sen jälkeen toi näyttää itse asiassa semi-OK:lta. Sen jälkeen tänne sama juttu laitetaan 2 tälleen. Ja sen jälkeen laitetaan nää tosta noin. Ja laitetaan sama juttu tänne alle. Mä en tiedä, onko toi niin tarkkaa, mutta laitetaan nyt, koska muuten joku sanoi, että oh my god, se on ruma, koska siitä puuttuu ne. Okei, se on niinku meidän sillan alku. Katsotaan, kuinka paljon me ehditään sit muokkaamaan. Mut sit tavoite on sen jälkeen tehdä tähän näin viereen samantyyppinen, mut toisen toisesta materiaalista. Eli tästä näin noin, ja sen jälkeen noin, ja noin. Okei, se on ok, noin. Sitten toisella puolella sama juttu. Mulla on 2 minuuttia aikaa. Musta tuntuu, että mä en ehti ollenkaan tekemään tästä näin sellaista, mitä mä suunnittelin. Mä ajattelin, että tähän tulee vielä jotkut pilarit tai jotkut, mutta musta tuntuu, että mulla menee ihan liikaa aikaa tähän tällä hetkellä. Että mä aloin tekemään vähän liian iso systeemi. Tai sitten vaan liian hienoa tai tällaista. Okei, se on ok, noin. Sen jälkeen tarvitaan vielä, että mitäs me tehdään tähän näin hienoksi. Me voitaisiin tehdä tollaset tohon noin. Niistä voisi tulla jotain nättiä vielä tohon noin 234, sit tohon noin tollasen. Noin, sit mitäs muuta mä keksin tohon noin? Sit mä voisin tehdä tähän näin vielä tällaisen, mikä menee tosta noin alas, tolleen, noin, ja sit tulee tuolta noin itse asiassa tolleen. Vaikka, joo, tehdään tollanen kiva. Tohon tollanen, ja eikä meillä ole sit pikkuhiljaa ole niinku ihan ok näköinen, toi nyt ei näytä kauhean hienoa, toi itse asiassa aika huono tossa noin, mutta tehdään siitä vielä systeemi, että laitetaan noihin kaikkiin vielä tollanen, katsotaan mitä siitä tulee, jos mä laitan noihin tollaset, ja sit niihin tulee tosta noin tollanen portaikko, noin, ja tosta noin, ja sama toisella puolella tosta. Noin, 15 sekkaa aikaa, mä ehdin ehkä just laittaa nämä viimeiset vielä tosta, noin, ja tohon noin, ja itse asiassa mun tarvii tonne noin laittaa, noin, ja sit tosta noin, 5 sekkaa, 4 sekkaa, 3 sekkaa, 2 sekkaa, 1 sekkaa, okei, joo, lähellä oli, joo, ei niinku yhtään sellainen, mitä mä haijan, itse asiassa mun piti muuttaa toi vielä vedeksi niinku tässä on tehty, mut sen mä unohdin ihan kokonaan. Tää on ok. Tää on kuitenkin silta, mun mielestä ihan hieno näköinen. Ois voinut olla toki hienompi. Mulla vähän mokaantus toi. Mä oisin voinut itekin käyttää itseasiassa vähän enemmän aitaa. Tässä on käytetty erilaista siltaa. Mun mielestä tää on niinku hyvä. Tässä on tää on niinku tie, selkeä tie, niinku että tossa menee toi keltainen viiva ja sit tässä menee tollaset tollaset jotkut jutut. Toi vesi on vähän jäänyt vajaaksi, mutta toisaalta ei se ole suuri ongelma. Tää on mun mielestä niinku hyvä. Tässä on taas semi hyvä silta. Ainut mikä tässä nyt sitten on niinku silleen, niin tässä on käytetty vaan cobblestonea. Ja sit oikeastaan se on ainut, niinku, että tässä olisi voinut tehdä hienomman, just esimerkiksi noi pilarit olisi voinut olla puuta tai jotain muuta sellaista. Mulla olisi voinut nämä pilarit muuten mennä kans tonne veteen asti. Se olisi ollut hieno. Pakko sanoa, että se on niin kuin yksi sellainen juttu, mikä tässä tekee huonon. Olisi ollut parempi, että laittaa sen. Ja toki vesi puuttuu, niin se tuo siihen heti sellaiset, että joo, ei ole niin hieno, mitä olisi voinut olla. Mä voitin! Oh my god! 190 pistettä! Vitsit, vähänkö ylivoiman voitto? Miksen mä näyt tuossa noin? Ei mua haittaa itse asiassa, että mä en näy, mutta
Ois ollut ehkä kiva pyörit tossa noin. Aloitetaan nyt sitten tää toinen tota noin, ja mä tulin nyt siihen tulokseen varmaan, mä tosiaan tuon ekan pelasin ja nyt mä aloitan tätä toista, niin mä varmaan teen kyllä näistä just sellaisia tota noin koostetyyppisiä, sen takia ettei tota noin, ettei tuu niin tota noin tylsiä niistä kohdista, kun mä tuolla noin vaan niinku kattelen niitä kaikki tota noin muitten teoksia, ja niissä ei ole oikeastaan mitään sellaista puuttavaa, niin se voisi olla ehkä hyvä tehdä koosteita. Kertokaa toki oikeasti vielä uudestaan, siellä on se tota noin, kysely yhä voimassa, missä pystyy kertomaan, että kumpi te haluatte. Jos tämä mun pieni puhe esimerkiksi vähän muutti sitä teidän ajatusmaailmaa, että mitä te haluatte nähdä, niin se tota noin, olisi kiva nähdä, että mitä te sanotte siihen asiaan. Kokeillaan tehdä tällainen tota noin, dinosaurus, tota noin, kai dinosaurus on se vihreä, kun lohikäärme on eri asia, joo. Dinosaurus itse asiassa, joo, dinosaurus onkin eri asia, mitä mä aluksi ehkä kuvittelin. Tuossa olisi niinku sen häntä, toi voisi olla vähän tota noin, niin mennä tolleen tiukempaan kaareen, tolleen noin, ehkä tolleen, joo, se on ihan ok. Ja sit paksuuntuu tästä näin tolleen ja tosta noin. Katsotaan, miten me onnistutaan. Musta tuntuu, että mulla saattaa aika loppua. Tää on nyt sellainen teos, mistä saattaa tulla tosi iso. Ja tähän voisi tulla tällaiset, mutta mä en oikein näe, miten ne osuisi siihen hyvin, joten mä en ehkä laita niitä sittenkään. Mulla oli alunperin ajatus, että ne vois olla tollaset. Itse asiassa vois ne olla. Sitten mä laitan tohon vielä yhden ja sit se on ok, se häntä. Ja sen jälkeen tärkeä asia, mikä pitää laittaa, on pää. Eli toisin sanoen, tästä voisi tulla sitten sen pää tähän näin jotenkin tälleen. Oottakas hetki, tosta noin vielä vähän sen. Ja noin, sitten tähän tulee sen pää tosta noin. Noin, tosta tolleen. Ja tota noin, niin sitten tähän voisi tulla sen hampaat tolleen. Mitäs me tehdään hampaat? Tosta voisi laittaa tohon noin ja tonne noin vaikka hampaita. Ja sitten sen jälkeen laittaa tästä näin. Suun tälleen kiinni, semi kiinni, katsotaan meneekö se tarpeeksi hyvin, jos se laittaa noin. Toi voisi olla aika hyvä, sen jälkeen tarvitaan vielä tosta noin, tota noin pää. Pää sellainen, että tulee tänne näin se musta osa, eli toi sellainen tosta noin. Ja sitten sen jälkeen me tarvitaan jotain mustaa, katsotaan miten mustaa meillä olisi käytössä. Black, tollanen, okei. Okay. Laitetaan noin. Ja sitten sen jälkeen me tarvitaan tohon noin vielä, tota noin. No laitetaan nyt tollaset korvat, katsotaan jos me sitä muutetaan. Ja toi näyttää vähän tollaselta, tota, niin en mä tiedä, mutta antaa sen olla tollanen ja katsotaan, nyt meidän pitää alkaa täyttää täältä näin jalkoja ja muuta sellaista. Musta tuntuu, että mun loppuu aika ihan täysin kesken tällä kertaa. Noin, voitaisiin tehdä tollaset jalat tyyliin. Toi jalka kans yhdistetään tohon noin, tota noin, niin tolleen. Ja sit tota, laitetaan tohon tollanen, sit laitetaan täältä näin vähän, yhdistetään lisää tolleen. Ja nyt mulla alkaa menettää tällaiseksi panikinomaiseksi, mutta ei se haittaa, koska se on aina hienoa, kun panikoidaan vähän se, mutta tota noin, niin tässä rakentaisi, en mä tiedä. Rakentaisi mä en yleensä niin kauan sitä panikoida, että mulla on kuitenkin sellainen semi tota noin, ok tunne mun masuus aina, että tota noin, tästä tulee hyvä tai silleen, niin musta tuntuu, että tästä ei tule hyvää, mutta tota noin, niin tätä ei saa nyt katsoa liikaa, kun tätä rakentaa, että tää voi olla ihan hyvä, vaikka sitä ei katokkaan. Tota noin, tolleen, noin. Itse asiassa laitetaan ne vähän alemmas, tota noin, noin ja tota noin, niin sitten tänne näin. Nyt viimeiset tällaiset palaset, tota noin, ai niin pitäisikö täällä olla tota noin, kädetkin? Varmaan pitäis, mutta tota noin, niin tää nyt ei ihan mennyt putkeen, mutta ei se haittaa. Välillä pitää mokatakin vähän sen, mutta tota noin, niin eiköhän se sitten olisi ihan ok tosta noin, okei. Okay. Joo, sillä on vähän tällaiset pienet jalat, sanottaisiko näin, mutta mun mielestä siitä tuli semi-ok. Tää näyttää vähän iloiselta dinosaurukselta, mutta tota noin, mun mielestä on ihan hyvä silti. Tää on tota noin, vähän tota noin, tollainen kivan näköinen. Mä yritän antaa sellaiset semi-hyvät arvostelut, niin kuin, että mä just, niin kuin mä sanoinkin viime kerralla, että mä en anna mitään kauhean huonoja arvostelua sen takia, koska mun mielestä kuitenkin ansaitaan paljon. Ja tää on mun mielestä, tää on niinku hieno. Tästä tulee mieleen, mä en muista mikä se tota näin, dinosaurus tota näin, sarja oli tai se piirretty, missä oli sellainen pieni tollanen, niin se niin näyttää oikeasti aika paljon dinosaurukselta. Tää on tosi hieno. Tykkään tosi paljon tosta tota näin, teoksesta. Ja yllättävän hyvin tota näin, dinosauruksia silleen, että tota näin, musta tuntuu, että mun ei ole mikään hienoin noista kaikista. Vaikka mä oletin, että mulla olisi ollut niinku, kuitenkin semi-hieno, koska dinosaurus kuulostaa kauhean vaikealta. Mutta tota niin, mut joo, katsotaan tota näin, miten onnistuu. Tää on mun, okei. Okay. Joo, siitä erottaa, että se on mun, ihan selkeästi. Tota noin, niin silloin olisi voinut jotain, tota näin, jotain vähän hienommat jalat ehkä laittaa. Tää on tota näin, tosi tota noin, tollanen
En oikein tiedä, mikä tässä meni nyt pieleen, mutta kuka voitti? Mä tulin kolmanneksi, okei. Tää on muuten nykyään typerää, että tässä ei näytä sitä, että kuka voitti. Mä voisin tehdä silleen, että mä voisin niinku laittaa sen aina kuvaan, koska tässä sitä ei näy. Niin. Nyt todennäköisesti, jos mä oon jaksanut editoida, niin te näette tällä hetkellä, että kuka oli voittaja. Ja nyt mennään tosiaan sitten jo seuraavaan peliin seuraavaksi ja katsotaan, mitä siitä tulee. Nyt toivotaan jotain kivaa teemaa, niin saadaan tehty joku hieno juttu tähän näin vielä loppuun. Mitä meillä on? Meillä on elf. Okei, no tähän on hauska kokeilla. Me tarvitaan aluksi jotain vihreätä, green. Okei, no ei. Me tarvitaan jotain limeen väristä. Aloitetaan siitä, että tehdään sillä sellaiset suippoa kengät, koska eiks kaikilla haltioilla niillä on tällainen suippokenkä. Joo, ok, se on semi hieno. Joo, ei se näytä kai hieno, mutta antaa olla tolle. Sen jälkeen tulee tästä näin vihreät housut, mitkä tehdään tollaiseen muotoon. Tosta noin, muutamat tosta noin. Sitten sen jälkeen se tulee eteenpäin hiukan, koska se haltia on silleen hassusti tolleen. Noin, sitten tehdään tästä näin uusi tällainen, noin. Ja sen jälkeen sama juttu tähän toisella puolelle. 3 minuuttia aikaa, noin. Sitten niin sit kun me saadaan toi tehty, niin sen jälkeen meidän pitää yhdistää nämä. Eli laitetaan, no itse asiassa meidän pitää vielä laittaa takaspäin tätä hiukkasen tosta, noin. Ja sitten ottaa siitä vielä tollaset, noin. Ja sama juttu tähän näin takaspäin tälleen, jotta se näyttää siltä, että se nojaisi eteenpäin. Mä en tiedä, kui hyvä tosta tulee, niin kuin näyttää siltä, että sillä on polvet niin kuin tossa noin koukussa tolleen. Joo, on se itse asiassa ihan nätti. Sen jälkeen tosta noin laitetaan sille tollanen vaatekerta, eli tolleen tollaset noin tyyliin, ja otetaan tuolta puolet vielä pois ton verran noin, ja sitten aletaan siitä vähän. Itse asiassa se pitäisi olla semi leveä tässä kohtaa. Sitten se voisi laihtua vähän sen noin, ja sitten tosta noin, ja noin tyyliin tolleen. Sitten sen jälkeen se voisi tulla tästä näin vähän ohkaisemmaksi, laitetaan se silti tuolta takat YKK 5 vai? Ei kun, no joo, 6 YKK 6 sen takia, koska sitten kun me saadaan se ton näköiseksi, niin sen jälkeen me voidaan laittaa sille seuraavaksi vyö, mikä tulee tähän näin. Ja itse asiassa sillä tarvitsisi olla sellainen kultasolki, joten otetaan täältä näin gold, noin. Musta tuntuu, että mun tyyppi jää vähän vajaaksi, mutta ei voi mitään. Tulee tästä ihan hieno, noin, tohon noin, tolleen noin. Ja sen jälkeen aletaan vetää aika nopeeseen tahtiin, 1, 2, 3. Joo, tähän on tosi hyvä. Sitten sen jälkeen sillä tulee kaula, noin, mikä tulee itse asiassa ulos täältä, näin, noin. Ja sen jälkeen tohon noin tulee tollaset vielä. Noin, sen jälkeen pää, mikä näyttää vähän niinku tältä. Tosta noin, noin, ja sitten 1, 2, 3, 4, YK. Toi voisi olla sen nenä, no ei oo. Okei, noin, ja sit tohon noin silmät, tolleen noin, tohon noin, ja sit sen jälkeen laitetaan sille hattu, mikä tulee tosta noin, tolleen noin, tänne näin, tolleen, noin, noin, tolleen, ja noin, ja sit tohon noin vielä musta pää, noin. Ja sitten sen jälkeen voidaan vähän katsoa vielä paremmaksi, koska meillä on aikaa, niin laitetaan tonne tolleen. Ja täällä tulee vielä suippokorvat, sellainen itse asiassa unohtu. Tohon noin tollaset suippokorvat, noin. Niin se voisi olla semi ok. Ei, miksi mä lähden kurjaamaan sitä? Noin, ok! Se on kyllä ihan nätti. Parempi mitä mä oletin, okei. Okay. Tässä on joku minioni. Tää näyttää vähän minionilta. Tää on ihan kun en mä tiedä, elf. Ei tää näytä oikein elfilt. Niin kuin. Mä laitan täällä meh, koska mun mielestä toi ei oo niin kuin haltia. Tää on hieno, siis tää on amazing. Pakko sanoa, siis oikeesti wow. Siis miten voi olla näin hieno? Mä en osaa tehdä näin hyvää. Tää on nätti. Tää on niin kuin oikeesti hieno. Wow, hieno. Tykkään. Jes, mahtavaa. Se on tällainen pieni ja mukava. Siis se oli positiivinen yllätys. Sitten taas kaksulotteinen, okei. Siis en mä, ei tämä mun mielestä ole mitenkään kauhean hieno. Ja just joku sanoikin, että pixel art, niin sitten se on silleen, en mä tiedä, voiko se olla sen takia hieno. Tai voiko se olla NS-voittaja tai muuta sellaista, koska kyllä niin kuka vaan pystyy pikseleistä tekemään. Tässä sen sijaan on kädetön tonttu. Mä unohdin kädet, voi hitsit. Ja silloin aika hassu toikin.
Taisi voinut olla paljon parempi, jos mulla olisi ollut hiukan enemmän aikaa. Mä tein ihan liian pitkät jalat, jos joku huomaa. Se olisi voinut muuttaa, että olisin tehnyt jotain muuta niistä. Okei, okay, kuka voitti? Mä olin toinen, okei. Okay, ihan hyvä. Yes. Mtaski 5-3 voitti. No joo, okei. Okay. Eiköhän me lopeteta meidän pelailut tähän näin. Saatiin nyt muutamat rundit pelattua. Mennään vielä lobbyyn ja mennään sinne hyvästelemään ihmiset ja silleen. Ja joo, jos haluatte nähdä lisää tätä minipelejä tai näitä battleja tai masterbuilderia, niin jättäkää kommentteihin, että haluatte nähdä lisää tällaista. Ja kommentoikaa toki myös siinä alas, että mitä muita minipelejä te haluaisitte nähdä. Tää oli nyt tosiaan teidän toiveesta. Monet sanoivat, että haluatte nähdä, että mä pelaan masterbuildersia tai buildbattleja tai tämän tyyppistä. Niin sitä varten mä pelasin tätä tällä kertaa. Jättäkää kommentteihin tosiaan jotain muita ehdotuksia. Ja jos te haluatte nähdä lisää tätä, niin jättäkää tykkäys. Niin mä tiedän, että te haluatte nähdä lisää just tätä masterbuilderia. Eikä mulla muuta, se on moikka. Hei, kiitos, kun katsoit tämän videon. Jos sä tykkäsit, niin muista painaa sitä tykkää-nappulaa. Ja jos sä et ole vielä tilannut mun kanavaa, niin kannattaa tilata, se on täysin ilmaista. Ja sitä kellonappia painamalla sä tulet saamaan aina ilmoituksen, kun mä julkaisen uuden videon, jotta sä missaa mitään. Mut ei mulla muuta tällä kertaa, se on moikka!